Ja heipä hei ja huomentapa huomenta. No, tosin nyt on jo ilta, mutta tuo tarina alkaa aamusta, eli torstaipäivästä. Rauhallinen aamu ja mä oon kehittänyt itselläni tämmösen aivan uuden aamupala, mihin kuuluu venäläistä tummaa leipää, majoneesia ja joko sipulia tai tomaattia. Sitä voisi tietysti lähteä aamiaisella johonkin muuallakin, mutta tää on niin helppo. Sit saa vetää vielä pullollisen kefiiriä tuohon perään. Mä sit tykkään tosta kefiiristä, se on hyvä. Roskat täällä on helppo hoitaa, kun ei ole tätä lajittelua, kun Suomessa on, niin ne tuupataan tuohon rappukäytävän roskakuiluun, mistä sit putoo jonnekin, mistä joku vie ne jonnekin. Jopa joo. Niin ja mainittakoon vielä näistä huoneistojen ovista, nimittäin tää minunkin oveni, niin tää on terästä tää ovi. Ja tässä on 3 erillistä lukkolaitet, missä on sitten taas vähän useampia kappaleita tämmöisiä lukkotappeja, mitkä jäkittyy ton vastikkeeseen. Et kyllä turvallista on. Ei tässä varmaan tän enempää, kun hypätään tarinaa mukaan. Harmaa talo tuossa toi korkea on semmonen, mikä aloitettiin rakentaminen ennen talvisotaa ja jatkosodan aikaan se tehtiin valmiiksi. Nyt sit se on venäläinen. Siitä kun me käännytään oikealle päin, niin muistaakseni on tyttökoulu. Ja sit siitä vielä hiukan eteenpäin. Ja siinä on kansakoulu, kun tuo nyt sit oli. Ja sen takana näkyy paloasema. Olisiko niin, että tämä on Repolan koulu? Ja tässä tullaan taas siihen hassuun kysymykseen, että mikä ihme vimmaa pistää ovet kiinni ja tee uudet ovet. Tässä oli nimittäin 2 ovea näitä kivipilareiden välissä. Siinä. Ja tossa toinen. Ja nämä tietysti täytyy laittaa umpeen. Syytä en tiedä. Ja kun me käännytään ympäri ämpäri, niin siinä on paloasema. Ja niin kuin tuo monessakin kaupungissa vielä, niin siinä on tommoset hienot ylhäältä puolipyöreät ovet ja oikein tyylikkään näköinen. Sekin vähän palosodas, mutta se toimii edelleen paloasemana. Ja on kyllä hyvän näköinen laitos. Mä olen käynyt siellä sisälläkin, mutta ehkä nyt näin voitonpäivän alla en tunne itteeni sinne, etten saa mitään vakoja mainet. Tämä talo, se on ainoa, mistä on niinku tietoa niistä taloista, missä mun isovanhemmat on asunut. Tässä talossa asuu mun äitini ja kummisetäni ja en tiedä oliko he 1 tytär vielä lisäksi tässä sekä mamma ja pappa. He muutti muistaakseni 33 Viipuriin Terijoelta. Nykyisin tässä talossa on tämmöisiä erikoisuuksia, niin kuin esimerkiksi tässä yhdet portaat, jotka ei vie minnekään. Viulunsoittaja katolla vissiinkin. Jossain. Siellä on tämmönen roskalava, missä muun muassa lokit ja varikset saavat einehtiä. Tästä puuttuu semmonen kyltti. Tässä on asunut joku HK Reevi. Mikähän lienee kaveri. Tuolla toiseen puoleen puolestaan näkyy, oliko se Massisen talo. Puiston nimeä en nyt juuri muista, mutta tää puisto oli tässä jo Suomen aikaan. Nyt se kunnostettiin tos 1-2 takaisin. Ja muuttanut muotoa vähän. Mutta ihan itselleni ja mahdollisesti katsovia sukulaisilleni. Se on tämmönen talo, oikein kaunis talo ollut.
monimuotoinen lyyräkuvioitu. Niin mä unohdin kertoa, että tässä talossa on asunut semmonen, mikä lienee paha tekijä. Se nimittäin täytettiin myöhemmin. Uljanov taisi olla alunperin nimeltään. Sen velipoikakin hirtettiin, että vähän semmonen villisuku. Me ollaan onneksi hyvätapaisia oltu kaikki. Ja niin kuin mulla tapana on, niin mä sotken nimet. Tämä talo ja Pietisen talo menee aina multa sekaisin. Tämä on se kaveri, kun sanoi, että mie maksan. Hito komea. Nytinkin siinä oli ainakin jossain vaiheessa joku suomalainen taiteilijaresidenssi. Mennään suojatietä pitkin ylitse. Nämä suojatiet on nimittäin niin sanoakseni aika hurja juttu. Näihin pätee joku maailman ankarin sanktio. Nimittäin jos sä astut tuohon suojatielle, niin liikenne pysähtyy kaikki kaistoi. Siellä ei sieltä ei edes niinku ajat ohittaa, vaikka tilaa olisi kuin paljon. Oho, tämä ajo. Harvoin näkee tommoista, tuo kylähullu tulee lujaa. Tässä oli aikanaan kukkakauppa. Joku on maalannut rautaportin messingin väriseksi. Nyt tässä on kahvila. Joo. Mut idea on siinä nyt, että mennään katsomaan tonne sisäpihalle, onko tämä. Siis tätähän ei ole vielä pistetty kuntoon. Tuossa on nuo 2 kiveä, mitkä kuuluu tähän aitarakennelmaan. Ne on noit tommosia kiviä kaiketi. Ne pitäisi upottaa todennäköisesti tuohon kohtaan. Upsahdetaan reiästä sisään. Ei, täällä se on edelleen. Myös tuo patsas kuuluu näihin porttireliefeihin. Hänen nimensä on maanviljelijän vaimo. Hän on joku kuspia ampunut kylkeä ilmeisesti. Tai sitten on rannaati sirpale osunut. Noitten kivien päälle kuuluisi semmosia patsaita erilaisia. Yksi niistä ainakin vissiin on Viipurin linnakellaris. Monenmoisia. Здравствуйте. Joo. Sieltä siihen. Joo, nyt sieltä tulee opastettu ryhmä. Onpas merirosvon näköinen mies. Tämä on niin sanottu kolmikulman puisto ja täällä meillä on nalluska, joka on toinen niistä 2 jäljellä olevasta nallesta, jotka jäi silloin kun toi asema räjäytettiin. Olisi kiva tietää mitä toi herra höpäjää. Joo, kurkataan vähän rautatieasemaa tässä välillä. Väkeä tulee ja menee, juhlapäivät alkaa, niin niitä riittää nyt. Siinä on VTB Bank, toi oli, olisiko ollut vielä viime kierroksella Hot Kribni Bank, eli avoin pankki. Nyt kun siinä koitettiin joku päivämäärä sisään, niin se ei ollutkaan avoin, kun
oli valuutanvaihdot lopetettu siltä päivältä. Se on tarkkaa, koska valuuttaa vaihdetaan. Ja tällä aukiolla voidaan katsella sitten. Siinä on rautatieasema Vauxhall. Siitä oikealle on mun normaali majottamoni Viking. Ja sieltä tulee linja-auto. Ja sen takaa näkyy linja-autoasema. Yllätys, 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 yllätys. Aika trafiikkia. Ihmisiä kulkee ihan melkein kuin Pihlavassa. Ei ihan yhtä paljon. Linja-autoaseman vieressä sekä SOK-talo että tämä Sergejev-talo. Nämä on kyllä mainio kuntoisia, ainakin julkisivultaan. Ja siellä näkyy avaruustekniikkaa edustava hotelli Druspa, suomalaisten rakentama, venäläisten suunnittelema. Pojolo liitopipokisat. Hän käyttää erilaista tekniikkaa. Hei. Joo, tästä lähti aikanaan autoja, siis ihan vielä joku vuosia sitten, niin ympäri Suomea. Helsinkiin ja Joensuuhun ja mihin kaikkiin pitäjiin. Siinä on kulustimet. Silloin viime elokuussa, kun mä olin täällä, niin se oli ihan niitä viimeisiä päiviä, niin tää Salakkalahden reuna romahti tästä Druspa. Tai tämähän on vanha laiturialue. Ja tosiaankin, niin siinä kävi vähän huonosti sit. Ihmisiä ei loukannut ymmärtääkseni, mutta tää ei oo ainoa kohta. Tää sortuu koko paska. Tätä on alettu korjaamaan tuolla jossakin kohtiin ja rahaakin on kuulemma myönnetty. Katso, siinä on alkoholisoituneita ginisorsia. Joo, just niin. Tuollakin näkyy millain. Siellä on alkanut hiekka vajoamaan. Se menee tuolta jostain kautta tuonne mereen ja sitten tulee tyhjä kohta ja sit hupsahtaa. Samaten tässä näkee millain tää maa siirtyy alaspäin. Tulee tämmösiä reikiä ja sit tulee romahdus. Toivottavasti riittää rahaa korjattamaan, nimittäin tää Salakkalahden reuna on todella hieno kivetys. Toi mua alkaa joskus vähän kiinnostanut, että kenen talo tuo on. Se on aika hienos paikkaa tuossa loppuviimeksi. Ja iso semmonen. Täällä on jonkun ilmeinen sotakoira käynyt harjoittelemassa. Jollei sit oo karhui liikkeellä. Ei kai. Tai se Venäjä-karhu. Ja siellä näkyy toispuolella. Siellä on kauppahalli, kaupamaja virolaisittain ja pyöreähkö torni ja sitten tämä Victoria hotelli.
monennäköiset. Rouva siellä kalastaa. Hän onkin niinku hakenut itselleen privaattipaikka, koska tällä puolella ei muita kalastajia oo. Ja 3 vavalla. Tuleeko kalaa? Mitä? Selkeästi nykäsi. Ei ollut mitään. Se oli vaan mennyt solmuun tämä siima. Druspan kohdalta alkaa reunarakenteet suorittua muutenkin. Hotelli Druspa eli ystävyys on edelleen paikallaan. Sen viereiset viikinkiveneet on nyt kyllä uudelleen maalattu. Niihin on tullut airot ja mastot. Ja Druspa ystävyys on saanut pihalleen tämmöisen ystävyysajoneuvon.